Sininen helmi tuo mieleen iloiset ja hauskat hetket. Silloin iloitsen Jumalan lahjoista, enkä pelkää seuraavaa päivää. Sama taivas, yhä tämä maa, yhä kutsuu meitä kokemaan. Se, joka asuu korkeimman suojassa ja yöpyy kaikkivaltian varjossa, sanoo näin. Sinä, Herra, olet linnani ja turvapaikkani. Jumalani, sinun minä turvaan. Herra pelastaa sinut linnustajan ansasta ja pahan sanan vallasta. Hän levittää siipensä yllesi ja sinä olet turvassa niiden alla. Hänen uskollisuutensa on sinulle muuri ja kilpi. Et pelkää yön kauhuja, etkä päivällä lentävää nuolta. Et ruttoa, joka liikkuu pimeässä, et tautia, joka riehuu keskellä päivää, vaikka viereltä. Sen tähden minä sanon teille, älkää huolehtiko hengestänne siitä, mitä söisitte tai joisitte. Älkää ruumiistanne siitä, millä sen vaatettaisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis, enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja. Eivät ne kylvä, eivät ne leikkaa, eivätkä kokoa varastoon. Ja silti teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ja olettehan te paljon enemmän arvoisia kuin linnut. Kuka teistä voi murehtimalla lisätä elämänsä pituutta kyynäränkään vertaa? Sinä olet ääretön, sinä olet lähellä, sinä olet valo. Ota yksinäisyyteni, olen sinun. Minä olen ihme, suuri ihme, ja kiitän sinua siitä. Kasteessa ristin merkkinä piirsin minun sanasi. Sinä olet minun, en koskaan hylkää sinua. Teen väärin ja satutan muita, en jaksa yksin, kaipaan rakkautta.
armahda minua. Sinä tiedät, mitä tarvitsen, varjele minua huolehtimasta. Ruoki minua rakkaudella, Jumala. Niin kuin sinä lohdutat, anna minun lohduttaa. Niin kuin sinä rakastat, anna minun rakastaa. Sinä näet salaisuuteni, Jumala. Tee minusta rohkea, lohduta minua. Jumalani, missä olet? Sinun käsisi minä annan henkeni. Sinä muutat suruni iloksi. Herra, siunatkoon meitä ja varjakoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Sinä olet ääretön, sinä olet lähellä, sinä olet valo. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja työtä te mun ajalle jää.